Terve taas täällä Make Vlogaa kanavalla. Tää on mun toinen vlogi. Mä teen siis tänä päivänä 2 vlogia ja niin, no tässä näin. Tää näyttää pari teppua tuolla trampolla. Niin tässä sitä mennään. Otapas tuosta. Ja muuta. Tää on erittäin hyvä kamera. GoPro Hero 3. Kannattaa ostaa. Mitä laittaa sinne? Ja. No niin, tein tuossa nyt äsken pari temppua ja no näitä siis tässä näin, että laittakaa kommenttia, että hyvä video ja niin ja pystyn myös sitten mä oon vähän hengästynyt semmonen silleen, että ootko mä vähän mietin. Joo, no kumminkin tästä näitä. Eli siis tää vlogi loppuu parin minuutin päästä ja tästä pari pastillia, niin mä voisin tehdä semmosen top 10 kommentit vaikka seuraavaksi ja tulee aina 5 tilaajan välein spessuja. Toivottavasti saa ainakin 5 tilaajaa. No, se on moro.